rauhan tervehdys teille kaikille ja olette tervetulleita tähän meidän sunnuntaipäivätilaisuuteen. Myös te, jotka sitten parin päivän kuluttua tätä tilaisuutta katsotte YouTubesta ja meidän kanavalta. Saamme tänään tervetulleeksi toivottaa Annukka ja Vesa Leinosen Nakkilan naapuriseurakunnasta. Ja musiikista vastaa tässä tilaisuudessa Annukka Leinonen. Hieno asia, että sinulla on mahdollisuus tähän. Ja sitten Vesa julistaa meille Jumalan sanaa. Ja tässä alussa sitten Annukka, kaksi laulua, ole hyvä. Rauha. Mulla olisi tähän alkuun pari tämmöistä laulua. Näitä on varmaan laulettu ja soitettu viime viikkojen aikana monin paikoin. Ensin Markku Perttilän Levottoman taivaan alla. Alla levottoman taivaan, missä viha valloittaa, missä pikimusta kauhu pimeimmänkin ihmispienen yhä valaistakin pois. Tule lohduta ja kosketa, anna rauha maailmaa. Anna toivoa ja uskoa, nyt sitä tarvitaan. Tule uupuneita lohduta, anna suru musertaa, missä kaiken nähnyt äiti hautaa toista lapsistaan. Sinne pyydän Jeesus saavuu, siellä voimaa tarvitaan. Anna rohkeuden henki, joka raunioiden savun alta vielä nousee versomaan. Tule lohduta ja kosketa, anna rauha maailmaan. Anna toivoa ja uskoa, nyt sitä tarvitaan. Tule uupuneita lohduta, anna valo pimeään. Synkkä varjo laskeutuisi alas valoasi suurta peittämään. Sitten toisena lauluna tämmönen, mikä on tehty viattomien lasten päivän lauluksi. Tässä on Anna-Mari Kaskisen sanat ja sävel Anna-Liisa Haunion. He syntyvät lapsuuden vihattomuuteen, maailman kauniiseen. Myös heitä on kannettu sydämen alla, ihmeestä iloitsemalla. He kaipaavat katsetta
vaan rauha on vaihtunut aseiden paukuun, luottamus pelkoon ja kauhuun. He kaipaavat katsetta rakkauden, vaan nuorena moni on pakolainen, kun sota jo isän ja äidin vei. He syntyvät maailmaan, jossa on huolta, puutetta, turvattomuutta. Vaan kuka nyt pitäisi pienien puolta, raivaisi tulevaisuutta. He etsivät katsetta rakkauden, on jokainen kaunis. Voit ojentaa kätesi lämpimään, kuin lapsesi olisi hän. He etsivät katsetta rakkauden, on jokainen kaunis, ei vihallinen. Voit ojentaa kätesi lämpimään, kuin lapsesi olisi hän. Tämä sellainen raamatupaikka, myös tästä samasta raamatupaikasta jotakin mainitsin. Mutta tuossa muutama viikko sitten, niin Jumalan pyhäkin alkoi puhua minulle tästä ihan eri tavalla. Se, mitä silloin mainitsin, on ihan niin ok, mutta Jumala avasi uuden alueen tässä minulle. Se löytyy täältä Luukas 15. Jakeesta 3 eteenpäin. Silloin Jeesus kertoi heille tämän vertauksen. Jos jollakin teistä on 100 lammasta ja hän kadottaa niistä yhden, eikö hän jätä niitä 99 erämaahan ja lähde etsimään kadonnutta, kunnes löytää sen. Kun hän löytää lampaan, hän nostaa sen iloiten harteilleen. Ja kotiin tultuaan hän kutsuu ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa kanssani, sillä minä löysin lampaani, joka oli kadonnut. Tästä paikasta on paljon puhuttu sillä tavalla, että toinen eksynyt lammas on niin omasta syystänsä lähtenyt omille teilleen. Mutta Jumalan henki alkoi puhua minulle siitä, että entäpä jos hän ei olekaan syyllinen. Ja tuli siinä mieleen tämmöinen ajatus. Näin itsestäni, että uskallammeko nähdä sitä, että voinko minä, voiko seurakunta, voiko yhteisö, voimmeko joskus käyttäytyä niin huonosti, että me työnnämme luotamme pois jonkun seurakuntamme jäsenen. Hylkäämme hänet, jätämme hänet. Voi olla, että hänessä on ollut virheitä, vikoja, mutta me myös olemme niin kuin tehneet heistä epäpersoonia elämässämme. Ja olen ajatellut itse kohdallani, että käyttäydynkö minä joskus siten, vaikka mä en huomaa sitä, että joku kokee, että mä en kuulu tähän ryhmään, en kuulu Johanneksen seuraan. Kouluelämässä puhutaan koulukiusaamisesta ja yksi tämmöinen kiusaamisen uusi muoto on oikein huomattu, että koululaiset eivät tee kiusaa niin kuin lyömällä, hakkaamalla, haukkumalla, vaan tehdään ihmisestä epäpersona. Ei oteta yhteyttä, ei puhuta, hylätä porukan ulkopuolelle. Ja Jumala halusi tästä mulle puhua sitä, että me voisimme itse kukin
minusta alkaen kysyä, aiheuttaako minä joskus mahdollisesti jopa huomaamattani sen, että joku lähtee mieltä pois meidän joukostamme syrjään. Kokee, että minua ei huomata, minua ei hyväksytä, kun mä olen erilainen. Ja mulla tuli tästä tämmöinen ajatus, että se Raamatun paikka, että mistä Jumalan Jeesuksen opetuslapset niin kun huomataan siitä, että he rakastavat toisiansa. Ja tuli tämmöinen ajatus, että jospa me yhteisönä voisimme rakastaa niitä takaisin Kristukselle, jotka ovat eksyksissä. Rakastaa seurakuntana heitä Kristukselle. Rakastaa heitä yhteisönä. Hyväksyä hänen erilaiset ajatuksensa. Että me jokainen kuitenkin Jumalan omina olemme kasvaneet eri tasoille. Mutta ajattelin tätä, että mikä on tärkeintä. Se, jos Jumala saisi meissä rakastaa niitä, jotka ovat syrjässä, takaisin meidän yhteyteemme. Me jokainen varmaan sitä kaipaamme. Ja uskallan väittää, että tässä joudun itsekin tekemään parannusta. Että pyydetään Herralta sitä, että kun me tiedämme niitä, jotka ovat meidänkin joukostamme jääneet hiukan syrjään, niin saisimme Jumalalta viisautta lähestyä heitä, rakastaa heitä takaisin. Ei osoittamalla sormella heidän tekojansa, vaan rakastamalla heidät takaisin. Käydään rukoukseen. Kiitos Herra siitä, että tänään me saamme tänään olla sinun sanasi ääressä. Kiitos siitä, että me saamme lähestyä sinua rakkaan poikasi Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos, että siunaat tämän päivätilaisuuden. Siunaa Herra Annukan laulut. Anna niihin Pyhän Henken voitelu. Herra, siunaa Vesan sananjulistus. Anna Pyhän Henkisi kaikua niiden kautta. Ja Herra, suosi armo, että meistä jokainen saisi tästä tilaisuudesta matkaeväitä elämämme arkeen. Herra, kiitos, me saamme tänäänkin tulla sinun eteesi, Herra, ja tiedä itse kukin kohdaltamme parannusta, Herra. Niin, että me voisimme rakastaa toinen toisiamme, niin kuin sinun sanasi sanoo. Herra, jää olemaan kanssamme. Aamen. Ja sitten seuraavaksi Annukka jälleen laulaa pari laulua, ja sitten Vesa Leinonen julistaa meidän Jumalan sanaa, johdattaa loppurukoukseen. Olkaa hyvä. Seuraavaksi olisi tämmöinen laulu idästä länteen. Tämä on uudempia lauluja. Jos tämä ei ole teille tuttu, niin tämä tulee tutuksi. Tässä tulee niin monta kertaa kertosäkeistö. Ja sitten kun se tuntuu tutulta, niin laulakaa mukana. Pyhä Henki saavu sydämeen, Juhalla liekin joka hiipuu. Pyhä Henki saavu sydämeen, Puhalla liekin joka hiipuu. Kulje idästä länteen, pohjoisesta etelään, saavuit jokaiseen sydämeen. Vahvista uskoamme arkaan. Pyhä Henki, saavu kirkkomme. Vahvista uskoamme arkaan. Kulje idästä länteen, pohjoisesta etelään.
lämmitä viilentynyt rakkaus. Kulje idästä länteen, pohjoisesta etelään, saavu jokaiseen sydämeen. Kulje idästä länteen, pohjoisesta etelään, saavu jokaiseen sydämeen. Ja sitten on Pekka Simojoen laulu. Tämä on Vesalle saarnalaulu. Katselen kasvojasi, katselen kasvojasi, katselen. Sinun etesi polvistun, sinun sylisi painaudun. Katselen sua, Jeesus, katselen. Olet tähdistä sanojasi, kuuntelen. Kuuntelen sanojasi, kuuntelen. Sinun etesi polvistun, sinun käsisi antaudun. Kuuntelen sua, Jeesus, kuuntelen. Olet tähdistä kirkkain, olet valoa valtavaa, olet lauluista kaunein, joka hoitaa ja lohduttaa. Olet maa, josta sieluni rauhan saa. Katselen kasvojasi, katselen. Katselen kasvojasi, katselen. Sinun etesi polvistun, sinun sylisi painaudun. Katselen sua, Jeesus, katselen. Olet tähdistä kirkkain, olet valoa.
Siunattua sunnuntai-iltapäivää ja Jumalan rauhaa. Kiitoksia kutsusta ja tervetuloa sanoista. Minun ääneni on vähän kärsinyt kevään kylmissä tuulissa. Pahoittelen sitä, mutta jos tilanne oikein pahaksi kääntyy, Annukka tulee sitten tulkkaamaan. Ja se hyvä jatkoksi, mitä me täällä olemme nyt kuulleet. Luemme Jumalan sanaa Mooseksen 4. kirjasta, 6. luvusta ja jakeesta 22 eteenpäin Jeesuksen nimessä. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu Aaronille ja hänen pojillensa ja sano, siunatessanne israelilaisia, sanokaa heille, Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua, Herra valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen, Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Näin he laskekoot minun nimeni israelaisten ylitse ja minä siunaan heitä. Tunnetko sinä ketään niskasta? En minäkään, kyllä minun täytyy ihan kasvoista katsoa. Kasvot ovat ihmisen ulkonaisen olemuksen ehkä kaikkein tärkein osa. Kun me tapaamme ihmisen, me katsomme yleensä häntä kasvoihin. Ja me sen perusteella päättelemme, onko hän meille tuttu vai ei. Joillakin ihmisillä on pelottavan hyvä kasvomuisti, mutta on myöskin sellaisia ihmisiä, joilla on niin sanottu kasvosokeus. Se on sairaus, jolloin ei pysty tuntemaan toisen ihmisen kasvoja. Esimerkiksi Ruotsin prinsessa Victorialla on kuulemma tämä sairaus. Jos se on oikein huonossa kunnossa ja sairaus on pahimmillaan, ei välttämättä tunne edes puolisonsa kasvoja niin uskomattomalta kuin se tuntuukin. Me voimme toki tuntea toisen ihmisen muutenkin kuin kasvoista, kävelytyylistä jo kauempaa, ulkonaisesta olemuksesta, vaatetuksesta, ehkä äänestäkin. Mutta kyllä me yleensä kasvoja katselemme ja sillä perusteella toinen toisemme tunnemme. Minä en tunne ketään niskasta, mutta tiedän, että on ihmisiä, jotka pystyvät siihenkin. Suurissa ja ehkä vähän pienemmissäkin seurakunnissa on ihmisiä, jotka istuvat vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen Jumalan palveluksissa samoilla paikoilla. He eivät koskaan vaihda kuulumisia puhumattakaan, että tervehtisivät toisiaan. He vain tuijottavat puolitoista tuntia toinen toistensa niskaa. Ja sitten ehkä kaupungilla kulkiessaan tai bussilla liikkuessaan he huomaavat, että tuossahan onkin tutun näköinen niska minun edessäni. Tämä ihminen käy samassa seurakunnassa minun kanssani. No ehkä se kertoo jotain siitä meidän yhteisöllisyydestämme tai paremmin sen puutteesta. Meillä on eräs ystäväpariskunta, joka muutti keskisuuresta helluntai-seurakunnasta Helsingin Saalemiin, Suomen suurimpaan helluntai-seurakuntaan. He istuivat aina tietyssä paikassa, suunnilleen samojen ihmisten läheisyydessä. Kesti 2 vuotta, ehkä jopa enemmänkin, ennen kuin joku nainen tuli heidän tykönsä ja sanoi, hei, te olette aina täällä tässä samassa paikassa, keitä te oikein olette? No, eihän tällaista voisi tapahtua täällä Satakunnassa. Me olemme sen verran hauskoja ja ulospäin suuntautuneita ja kontaktihakuisia ihmisiä. Ei meille voi tällaista tapahtua, mutta voitteko kuvitella, että kyllä, maailman metropoleissa tämäkin on mahdollista. Minä olin jonkin aikaa tehnyt jo tätä julistajan työtä. Tähän kuuluu sellaisena luontaisetuna se, että saa katsella ihmisten kasvoja, jos uskaltaa katsoa niitä. Olen nähnyt kaikenlaisia kasvoja ja ennen kaikkea kasvojen ilmeitä edessäni. Armeijassa kauan sitten suoritin usein vahvuuslaskentoja. Komppanian 100-200 miestä tuli siihen eteeni. Minä katselin heidän kasvojaan, luin heidän ilmeitään ja myöskin heidän nimiään. Kasvojen katseleminen on mielenkiintoista.
Olen nähnyt monenlaisia ilmeitä. Teillä on autuaaliset ilmeet. Selvästikin ylimaallinen pelastuksen ilo loistaa teidän kasvoiltanne. Mutta olen minä toisenlaisiakin ilmeitä nähnyt. Joskus olen nähnyt sellaisia kasvoja, tuntuu siltä, että tämä henkilö on juuri jonkun murhannut ja nyt minä olen hänen seuraava potentiaalinen uhrinsa. Tänään aion puhua teille, yllätys, yllätys, kasvoista ja ennen kaikkea Kristuksen kasvoista. Tähänhän Annukkakin tällä edellisellä laululla viittasi. Tiedätkö, että Jumalalla on kasvot? Jumala on henki, mutta siitä huolimatta hänellä on kasvot. Raamattu puhuu paljon Jumalan kasvoista. Tässä lukemassamme tekstissä pyydettiin, että Herra valistakoon kasvonsa meille. Herra kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme. Raamatussa on paljon aineistoa Jumalan kasvoista. Sana sanoo, että Herran kasvot ovat pahantekijöitä vastaan, tai hän kääntää kasvonsa jonkun ihmisen puoleen, tai kääntää kasvonsa poispäin jostain ihmisestä. Oletko ikinä ajatellut, minkä näköiset ovat Jumalan kasvot? Minkä näköiset ovat Jumalan kasvot? Minulla on ikivanha suvussani kulkeva perintöraamattu. Sen alkulehdillä on piirroksia Jumalasta ja hänen kasvoistaan. Minkä näköinen Jumala on? Hän on ikivanha mies, jolla on valkoinen, pitkä parta. Tällaisena hän useimmat ihmiset Isä Jumalan näkevät. Mutta kun kukaan meistä ei ole Jumalan kasvoja nähnyt, me emme tiedä, minkä näköinen Jumala oikeasti on. Se on meille salaisuus. Ensimmäisellä ihmisparilla oli se etuoikeus, että he saivat nähdä Jumalan kasvot. Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. En minä nyt väitä, että Jumala ja ihminen ovat samannäköisiä, mutta ehkä jotakin samankaltaisuutta oli. Ihminen sai kasvot ja hän sai katsella Jumalan kasvoja. Tällä hetkellä maailmassa on kai 8 miljardia ihmistä. Jumala yksin tietää, kuinka paljon täällä on ollut ihmisiä kautta koko ihmiskunnan historian. En tiedä, onko täällä ollut 2 ihmistä, jolla olisi täysin samanlaiset kasvot. Kyllähän identtisillä kaksosilla on samanlaiset kasvot, mutta ovatko ne samanlaiset jokaista ryppyä ja ihovirhettä ja huokosta myöten? En tiedä. Meillä on rikas Jumala, joka on luonut valtavan määrän erilaisia kasvoja. Ja tiedätkö mitä? Jumalan mielestä kaikkien ihmisten kasvot ovat kauniit. Hän on luonut ihmisen omaksi kuvaksensa. Jokaisella ihmisellä on kauniit kasvot, riippumatta meidän kulttuurillisista kauneuskäsityksistämme. Meidän kasvomme on ihmeellinen luomus. Kerrotaan, että me voimme ottaa 16 000 ilmettä kasvoillemme, joko tahallisia tai tahattomia ilmeitä. Voitko uskoa tätä? 16 000 ilmettä. Olet varmaan kuullut sellaisesta eläimestä kuin krokotiili. Krokotiilillä on 4 ilmettä. Suu auki, silmät kiinni. Suu kiinni, silmät auki. Suu auki, silmät auki. Suu kiinni, silmät kiinni. Meillä on 16 000 ilmettä. Meillä on 10 kasvolihaksia. Oletko kuullut, että kun sinä hymyilet, sinä tarvitset huomattavasti vähemmän kasvolihaksia kuin murjottaessasi? Eli jos haluat tehdä lihaskuntoharjoituksia, murjota, mutta jos haluat päästä vähän helpommalla ja olla edustavamman näköinen, hymyile. Ja te kaikki hymyilette täällä tänä päivänä. Te olette onnellisia Jumalan lapsia. Eihän tämä elämä pelkkää hymyilyä ole, mutta kyllä me välillä voimme ottaa sen ilmerekisteristämme esille. Ensimmäinen ihmispari sai siis nähdä Jumalan kasvot. He olivat erittäin etuoikeutettuja ihmisiä. Syntiin lankeemuksessa he menettivät tämän mahdollisuuden. He eivät enää voineet katsella Jumalan kasvoja.
Jumalan kasvojen eteen tuli verho. Raamattu sanoi, että ihminen lymyysi, piiloutui Jumalan kasvoilta, ja sen jälkeen ihminen on paennut Jumalan kasvoja. Hän joutuu harhailemalla etsimään tietään takaisin Jumalan yhteyteen ja hänen kasvojensa alle, mutta hän ei voi syntisenä ihmisenä nähdä Jumalan kasvoja. Olen miettinyt sitä, että kertoivatkohan Aadam ja Eeva lapsilleen ja lapsen lapsilleen siitä, millaiset Jumalan kasvot olivat. Heillä oli valtava kokemus. Me olemme nähneet hänen kasvonsa. Me olemme nähneet jotain, mitä kukaan muu ei ole nähnyt. Ajatelkaapa, että ei edes Mooses, joka eli paljon myöhemmin ja oli yksi kaikkein suurimmista Jumalan profeetoista, saanut nähdä Jumalan kasvoja. Herra sanoi hänelle, että sinä saat nähdä minun selkäpuoleni, mutta et kasvojani, koska ei kukaan, joka näkee minun kasvoni, jää eloon. Voisimme näin ehkä leikkisästi sanoa, että Mooses näki Jumalan niskan, mutta ei nähnyt hänen kasvojaan. Kansa rukoili tätä meidän lukemaamme rukousta kerta toisensa jälkeen. Herra, valista kasvosi, Herra, käännä kasvosi. Ja Jumala ikään kuin sieltä pilven ja verhon takaa käänsi kasvojaan kansansa puoleen. Mutta sitten tuli se hetki, jolloin tämä rukous konkretisoitui maan päällä. Tämä tuli todeksi. Ja tiedättekö, miten se tapahtui? Se tapahtui Jeesuksessa Kristuksessa. Jeesuksessa Jumala käänsi kasvonsa meidän puoleemme. Jeesuksessa Jumala valisti kasvonsa meille. Hän antoi oman poikansa tähän maailmaan. Jeesuskin sai kasvot. Hänen kasvonsa olivat samalla myös Jumalan kasvot. Hän oli ihminen ja Jumala samassa persoonassa. Kun ihmiset katsoivat häntä, he eivät aina välttämättä nähneet Jumalaa. Jotkut näkivät Joosefin pojan ja rakentajan, mutta toiset näkivät paremmin. He näkivät Kristuksen. He näkivät Messiaan ja voidellun. He näkivät Jumalan. Minkälaiset olivat Jeesuksen kasvot? Olet varmaan nähnyt piirroksia ja maalauksia hänen kasvoistaan. Minkä näköinen Jeesus oli? Evankeliumit eivät kerro meille siitä. Voimme vain arvailla. Todennäköisesti hän oli aikansa juutalaisen miehen näköinen. Olivatko hänen kasvonsa poikkeuksellisen kauniit vai ihan tavallisen näköiset? Sitäkään me emme tiedä. Mutta uskon, että hänen kasvoistaan loisti Jumalan rakkaus, Jumalan laupeus, Jumalan sääli, armo ja hyväksyntä. Hänen kasvonsa kutsuivat ihmisiä. Ne olivat Jumalan kasvot. Erässä tilanteessa hänen jumalallisuutensa, joka oli kätketty hänen olemukseensa, pulpahti esiin. Hermonilla, kirkastuksen vuorella Jeesus rukoilee. Raamattu sanoo, että hänen kasvojensa näkö muuttuu. Hänen vaatteensa tulevat hohtavan valkoisiksi. Se oli pilkahdus siitä jumalallisuudesta, siitä täydellisyydestä, mikä hänessä asui. Hänessä hän oli jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Evankeliumissa on vain muutamia mainintoja Jeesuksen kasvoista. Luukkaan evankeliumissa sanotaan, että hän käänsi kasvonsa Jerusalemia kohti vaeltaaksensa sinne. Tämä ilmaisu tarkoittaa sitä, että Jeesus ottaa nyt uuden suunnan. Hän lähtee kulkemaan kohti sitä päämäärää, jossa hän suorittaa lunastus- ja sovitustyönsä. Hän otti päättäväisen asenteen, hän käänsi kasvonsa Jerusalemiin. Siellä minä annan henkeni ihmiskunnan edestä. Hän astui Via Dolorosalle. Evankeliumeiden loppupuolelta me saamme nähdä, miten ihmiskunta kohteli Jumalaa, joka tuli heidän vieraakseen tälle pienelle planeetalle. Se on järisyttävää luettavaa. Hänet asetetaan kahteen oikeudenkäyntiin. Ensin hengelliseen oikeudenkäyntiin. Suuri neuvosto Sanhedrin kuulustelee häntä.
Häntä syytetään siitä, että hän väittää olevansa Jumalan poika, joka hän olikin. Sitten hän joutuu maallisen oikeuden eteen. Pilatus istuu litostroottonille, kivipihalle, tuomioistuimelleen. Jeesusta syytetään siitä, että hän on juutalaisten kuningas, joka hän olikin. Harvoin syytetyn kimppuun on käyty yhtä ankarasti kuin Jeesuksen kimppuun. Häntä ei ole edes tuomittu, kun ihmiset ovat hakkaamassa, pieksemässä ja sylkemässä häntä. Voitte lukea evankeliumeista, mitä Jeesuksen kasvoille tehtiin. Kaikkihan me arvostamme kasvojamme. Monet meikkaavat kasvojaan. Kuulemma jotkut tekevät kasvoleikkauksia. Joillakin saattaa olla botoksia niin paljon, että ei oikein hymykään enää irtoa. Kaikki haluavat näyttää mahdollisimman edustavilta. Kaikki pitävät huolta kasvoistaan. Evankeliumit kertovat, mitä Jeesuksen kasvoille tehtiin. Raamattu sanoo, että häntä lyötiin ruovolla päähän. Hänelle annettiin korvapuusteja. Sotilaat löivät häntä nyrkillä, niin kuin hän olisi ollut joku nyrkkeilijä, raskaan sarjan ammattilaiskehässä ottamassa iskuja vastaan. He sylkevät hänen silmilleen, rakastaville, lempeille, jumalallisille silmille. Se oli suurin halveksunnan osoitus. He laittavat orjan tappuraisen kruunun hänen päähänsä ja ne pitkät piikit valuttavat verta hänen jumalallisille kasvoilleen. Ja kaiken kukkuraksi he pistävät hupun hänen päähänsä. Ei ainoastaan siksi, että he voisivat sanoa, profeetoi kuka sinua löi, vaan myös siksi, minun käsittääkseni, että he tahtoivat peittää hänen jumalalliset kasvonsa. Voitteko kuvitella? Saastaiset ihmiset saavat Jumalan vieraakseen, eivätkä kestä katsella hänen kauniita, pyhiä, rakastavia kasvoja, vaan peittävät sen hupulla. Ja sen jälkeen hän, kantaen itse omaa ristiänsä, lähtee kohti teurastuspaikkaa. Ainoana opetuslapsena Johannes seisoo hänen ristinsä juurella. Hän kuuntelee, miten Jeesuksen verisiltä, haljenneilta huulilta tulee 7 viimeistä lausetta. Ja miten Jeesus antaa henkensä. Jesajan kirjan luvussa 50 jakeessa 6 sanotaan, että selkäni minä annoin lyötäväksi, poskieni parran revittäväksi, en peittänyt kasvojani pilkalta ja syljeltä. Ajattele, että hän ei peittänyt kasvojaan, pyhiä kasvojaan, pilkalta eikä syljeltä, meidän tähtemme. Hän rakasti meitä niin paljon, että hän otti kaiken sen saastan vastaan kasvoilleen, mitä ihmiskunnalla oli tarjota hänelle. Se oli meidän lahjamme hänelle. Jumala tuli meidän tykömme. Ja me kohtelimme häntä tällä tavalla. Mekin olimme siellä, emme ole yhtään parempia. Golgata piirtää meidän eteemme Kristuksen veriset, kärsineet, runnellut kasvot. Me siirrymme Golgatalta ajallisesti 60 vuotta eteenpäin. Ja maantieteellisesti muutamia satoja kilometrejä Jerusalemista luoteeseen. Jälleen me löydämme Jeesuksen opetuslapsen Johanneksen. Hän on nyt ilmeisesti viimeinen elossa oleva apostoli. Hänet on internoitu keisari Domitianuksen aikana Patmoksen saarelle. Hän on valkopartainen vanha mies. Hän on joutunut jättämään rakkaan seurakuntansa Efesoon. Ehkä usein katselee kirvelevin silmin sinne Itä-Kaakkoon, jossa hänen seurakuntansa on. Yhtäkkiä hän saa yllätysvieraan. Jeesus tulee tapaamaan vanhaa palvelijansa. Mikä mieluisa vieras. Hän kuulee takansa äänen. Jeesus puhuu hänelle kuin paljojen vetten pauhina.
Ja sieltä ilmestyskirjan alkuosasta te voitte lukea, minkä näköinen on ylösnoussut Jeesus. Ja kestä 14 ensimmäistä lukua. Ja hänen päänsä ja hiuksensa olivat valkoiset niin kuin villa, niin kuin lumi, ja hänen silmänsä niin kuin tulen liekki. Hänen jalkansa olivat ahjossa hehkuvan kiiltävän vasken kaltaiset, ja hänen äänensä oli niin kuin paljojen vetten pauhina. Ja hänellä oli oikeassa kädessään 7 tähteä, ja hänen suustaan lähti 2-teräinen terävä miekka, ja hänen kasvonsa olivat niin kuin aurinko, kun se täydeltä terältä paistaa. Jeesuksen kasvot eivät enää olleet ruhjotut, eivät veriset, eivätkä haavoitetut, vaan nyt ne loistivat kuin aurinko, kun se paistaa täydeltä terältä. Ylösnoussut, kaikki valtias vapahtaja. Siinä hän seisoo viimeisen apostolinsa edessä, loistaen majesteetillisuutta, ylösnousemusvoimaa. Täällä maan päällä aurinko on kaiken valon, lämmön, energian ja elämänantaja. Me emme pärjäisi täällä ilman aurinkoa. Jeesuksen kasvot olivat auringon kaltaiset. Ne loistivat laupeutta, sääliä, lempeyttä, majesteetillisuutta, rakkautta, ystävällisyyttä ja hyväksyntää. Mikä lohduttava hetki. Ja tiedätkö, että Jumala haluaisi tästä Jeesuksen kasvojen loisteesta jotakin siirtää myöskin meihin, hänen lapsiinsa. Täällä puhuttiin jotain siitä, miten emme aina kohtele toinen toisiamme oikein. Kun me saamme Jeesuksesta valoa ja lämpöä itseemme, me muutumme hänen kaltaisekseen. Se on meidän tavoitteemme. Te muistatte Mooseksen, joka oli Jumalan vuorella. Kun hän tuli alas israelisten keskuuteen, hän joutui laittamaan peitteen kasvoillensa, koska valo loisti hänestä. Hänen kasvonsa sädehtivät. Ja hän piti aina peitettä kasvoillaan, kun oli israelisten kanssa, että he eivät näkisi sen loppua, joka on katoavaista. Eli he eivät kadottaisi kunnioitusta tätä uutta liittoa ja lakia kohtaan. Mekin olemme tässä viime aikoina pitäneet sellaista peitettä kasvoilla. Me jo toista vuotta enemmän tai vähemmän. Me tunnemme tämän. Me voimme kokea vähän niin kuin myötätuntoa Moosesta kohtaan. Me olemme pitäneet peitettä kasvoilla me vähän toisesta syystä. Mutta Mooseksella oli tämä peitevaate. Jumalan valo loisti hänen kasvoistaan. Ja täällä toisen korinttilaiskirjan 3. luvussa ja kestä 17 eteenpäin voimme lukea näin. Sillä Herra on henki, ja missä Herran henki on, siinä on vapaus. Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Jumala haluaa, että me katsomme Jeesuksen kirkkautta peittämättömin kasvoin kuin kuvastimesta. Jokainenhan on käynyt peilin edessä joskus. Ja tuntuu siltä, että mitä vanhemmaksi tulee, sitä huonommaksi peilit muuttuvat. Siinä olisi jollekin hyvä markkinarako tehdä kunnollisia peilejä vanheneville ihmisille. Mutta Herraakin me katselemme kuin kuvastimesta, kun emme voi nähdä häntä sellaisena kuin hän on. Mutta mitä enemmän sinä katselet Jeesusta, sitä enemmän jotain hänestä tarttuu sinuun. Sinä muutut kirkkaudesta kirkkauteen niin kuin muuttaa Herra. Harrasta uskovien yhteyttä. Tee hyviä tekoja. Lue ja kuuntele Jumalan sanaa. Rukoile. Täyty pyhällä hengellä. Katsele Kristusta. Ja silloin sinä muutut hänen kaltaisekseen. Se on meidän tavoitteemme. Se on meidän päämäärämme. En minä nyt väitä, että meidän kasvoistamme ihan suoraan voidaan lukea se, olemmeko me uskossa. Mutta kyllä on tilanteita, jolloin tämäkin onnistuu. Me olemme erilaisia ihmisiä. Jonkun suu on uunmuotoinen oikeinpäin, jonkun suu on väärinpäin, mutta ei se ole ratkaisevaa. Olimmepa me sitten kasvojemme ilmeiltä minkälaisia tahansa, ei se välttämättä kerro meidän hengellisestä tilastamme mitään, mutta onhan se mukavaa, jos me kohtaamme ihmisiä, joiden kasvoista loistaa Herran kirkkaus.
Minulla ei ole tässä aikaa, mutta olisin voinut lukea, että voitte itse sen käydä läpi. Olavi Eskolan kirja Siperian kierros, inkeriläisen Juho Punkan elämä. Täällä sivulla 111 kerrotaan, mitä Juho Punkka koki vankisellissä ja kuinka hänen kasvonsa loistivat niin suurta Jumalan kirkkautta, että vankilassa syntyi herätys. Tämä on tosi tarina. Jumala voi tehdä tällaisia asioita. Hän voi tartuttaa meihin kirkkauttaan. Raamattu puhuu siitä, kuinka virvoituksen ajat tulevat Herran kasvoista. Muistatteko, miltä Stefanus näytti, kun hän loitontui jo tästä elämästä? Hänen kasvonsa olivat hänen vainoajistaan kuin enkelin kasvot. Jumala voi puhua meidän kasvojemme kautta. Ja me siirrymme nyt Patmoksen saarelta hyvin kauas tulevaisuuteen. Ilmestyskirjan lukuun 20. Sieltä me löydämme Jeesuksen, joka istuu suurella palkealla valtaistuimella. Minä tiedän, että siinä istuu Jeesus, koska Raamatussa sanotaan, että isä on antanut kaiken tuomion hänelle. Hän istuu viimeisellä litostroottonilla, viimeisellä, täydellisellä, oikeudenmukaisella ja lahjomattomalla tuomarin istuimella. Se on valkoinen valtaistuin. Sillä istuu hän, jonka kasvoja, siis kasvoja, taivas ja maa pakenevat. Kaikki luotu väistyy pois hänen kasvojensa edestä. Niiltä ei loista enää auringon valo, eikä lämpö, eikä elämä, vaan ne ovat pelottavat kasvot. Taivas ja maakin lähtevät karkuun hänen edestään. Luodaan uudet taivaat ja uusi maa. Siinä seisoo jumalaton ihmiskunta hänen edessään, suuret ja pienet. Kukaan ei jää pois. Minä en usko, että me Jumalan lapset olemme siellä. Minä puhuin Nakkilassa päivätilaisuudessa Kristuksen tuomioistuimesta. Se on meidän paikkamme. Se on hyvä paikka. Se on palkintotuomioistuin, Bema. Jumalattomat tulevat tuon valkean valtaistuimen eteen. Heillä ei ole mitään, ei mitään, millä itseänsä puolustaisivat. Heille tarjottiin pelastusta, heille tarjottiin armoa, heille tarjottiin Kristuksen lämpöä ja rakkautta ja valoa, mutta he eivät koskaan tarvinneet sitä. Ihmisellä ei ole, millä itseänsä puolustaisi. Eikä hänellä ole myöskään puolustusasianajajaa siellä viimeisellä tuomiolla. Ei ole huippujuristeja, jotka yhdellä kynänvedolla kuittaavat tuhansia tai kymmeniä tuhansia euroja. Siellä ovat huippujuristitkin, jos eivät ole ajassa tehneet parannusta ja uskoneet Jeesukseen. Se on vakava paikka. Ja se on kerran tällä ihmiskunnalla edessään. Jokainen, joka ei ole tehnyt parannusta ja uskonut Jeesukseen, seisoo sen istuimen edessä. Ja siellä kaikki päät painuvat. Siellä jokainen polvi notkistuu. Eihän kukaan voi katsella sellaisia kasvoja, joiden edestä taivas ja maa pakenevat. Kukaan ei voi kuitenkaan syyttää Jumalaa. Hän antoi mahdollisuuden. Hän antaa kaikille mahdollisuuden. Ja ihminen itse ratkaisee, miten hän aikansa käyttää. Tässä sanotaan, että siellä avattiin myös elämän kirja. Olen joskus miettinyt, että jos sieltä ei enää kukaan pelastu, miksi avataan elämän kirja? Miten käy ihmisille, jotka eivät ikinä ole kuulleet evankeliumia, mutta ovat koettaneet elää oman tuntonsa lain mukaan niin hyvin kuin ovat osanneet, uskoneet johonkin, vaikka eivät tienneet mihin? Koskeeko Kristuksen sovituskuolema heitä? Se on arvoitus. Mutta miksi avataan elämän kirja, jos sieltä ei kukaan pelastu? En tee tästä oppia. Mietin vain tätä asiaa. Mutta pääsääntöisesti ja ehdottomasti valkean valtaistuimen edestä mennään ikuiseen eroon Jumalasta. Viimeisen kerran nämä suunnattomat ihmismassat näkevät hänen kasvonsa. Tämän jälkeen he eivät näe hänen kasvojaan enää milloinkaan.
Entäpä me, Jumalan lapset, jotka heikkoina, lankeilevinakin olemme täällä koettaneet elämäntietä taapertaa? Mikä on meidän loppusijoituspaikkamme? Jos me Kristuksessa pysymme, kaikesta heikkoudestamme huolimatta, meitä odottaa seuraavanlainen näky. Ilmestyskirjan luku 22. Ja hän näytti minulle elämänveden virran, joka kirkkaana kuin kristalli juoksi Jumalan ja Karitsan valtaistuimesta. Keskellä sen katua ja virran molemmilla puolilla oli elämän puu, joka kantoi 12 hedelmät, antaen joka kuukausi hedelmänsä, ja puun lehdet olivat kansojen tervehtymiseksi. Eikä mitään kirousta ole enää oleva, ja Jumalan ja Karitsan valtaistuin on siellä oleva, ja hänen palvelijansa palvelevat häntä, ja näkevät hänen kasvonsa, ja hänen nimensä on heidän otsissansa. Luontoihmisenä minä katselen joskus keväisiä virtoja, puroja ja jokia, jotka vapautuvat jäistä. Vuolaana ne kulkevat kohti merta. Se on kaunis näky. Ikuisuudessa meitä odottaa jotain enemmän. Siellä on kristallinkirkas virta. Siellä on elämän puu. Siellä on kaikkea sitä, mitä paratiisissa oli, mutta nyt täydellistyneenä. Suuri ympyrä sulkeutuu. Me, jotka kadotimme kerran Jumalan kasvot, me, jotka kuljimme erossa hänestä, löysimme hänet jälleen ja siellä ikuisuudessa me saamme katsella hänen kasvojansa. Me näemme aina hänen kasvonsa ja uskon, että se on kaikkein suurin täyttymys, mitä ihmisellä voi koskaan olla. Sen parempaa ei voi olla. Meillä on Jeesuksessa suuri tulevaisuus edessämme. Ja siellä kirjaimellisesti ja lopullisesti toteutuu se, mistä Raamattu sanoo, minun onneni on olla Herraa lähellä. Rukoilemme. Ja kysyn näin vain käden nostoa. Jos joku toivoo, että hänen puolestaan rukoillaan, voit kättäsi kohottaa ja tässä minä rukoilen sitten teidän puolestanne. Herra, siunatkoon teitä jokaista, jotka ilmaisette kättä nostaen jotain avun tarvetta Jumalan puoleen tai kiitosaihetta. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, että sinä olet rakastanut meitä niin paljon, että sinä annoit kalleimpasi tähän maailmaan. Auta meitä ymmärtämään, miten paljon sinä annoit meidän edestämme. Kukaan ei koskaan voi sanoa, että sinä olisi antanut tarpeeksi. Sinä annoit hänen kauttaan meille iankaikkisen elämän. Avasit polun, jota pitkin me voimme kulkea sinun majoihisi saakka. Kiitos siitä, että siunaat meitä tässä tänään. Me vielä taaperramme tämän ajan keskellä. Monta kertaa kylmät tuulet lyövät meidän kasvoillemme ja ei ole aina helppoa, ei hymyilytä, eikä aina paljon nauratakaan, vaikka uskossa olemme. Mutta kiitos siitä, että sinussa on kuitenkin se ilon lähde. Sinussa on se rauhan ja levon lähde. Sinä pidät jokaisesta omastasi huolen. Kiitos siitä, että sinä siunaat kaikkia omiasi tänään täällä. Siunaat tätä seurakuntaa ja siunaat pastoripariskuntaa ja kaikkia vastuunkantajia, joita täällä on eri tehtävissä. Siunaa jokaista, joka nyt täällä on ollut ja jokaista, joka tulee kuuntelemaan ja katselemaan tätä lähetystä. Herra, anna se armo, että joku, joka ei vielä tunne sinua, löytäisi tien sinun yhteyteesi. Ymmärtäisi, että ei pidä leikkiä äärimmäisen arvokkaalla elämällä, vaan tulla sinun tykösi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos Vesa tästä hienosta puheesta. Oli hieno saada matka eväin. Ja iloitan siitä, että me saamme vielä vapaasti julistaa tässä maassa evankeliumia.
Ja mä uskon näin, että meillä jokaisella tahto se, että me voisimme itse kukin tehdä elämässämme parannusta ja lähestyä Jeesusta Kristusta ja voisimme häntä katselemalla muuttua. Mä haluan toivottaa teille siunausta tuleviin päiviin. Tässä vielä lopuksi Annukka tulee laulamaan vielä pari laulaa. Ole hyvä. Nämä muut laulut on ollut tällainen vähän uudempia, mutta tämä viimeinen laulu on Kyösti Ruutin vanha laulu Jumala ei unohda sua koskaan. Yksinäinen huutaa.
ihmiskunnan.